Joo, sekös on maanantai, ei vittu maanantai, kun tiistai. Tiistai on nyt. Nyt se koottaa saatana nuo päivät, kun on. Eilen tuntuu ihan, että on sunnuntai. Vaikka eilen oli maanantai, kun ne on pyhäpäivät nyt. Pyhäpäivät vähän sotkoo tätä juttua. Nyt ei kyllä ennen paljon ole lunta. Ei sitä vappuna oo. Vappuna ei oo yhtään lunta ennen. Eihän teillä oikeastaan ku tämmösiä lumikasoja kun on siellä tiellä. Perkele. Vappuna patuskin tulloo lähettyä juopottelemaan, että Nyt kun lauantaina oli, niin vieläkin on semmonen vetämätön olo vähän. Vetämätön olo, että se tuo kerran kuukkaamisakin alkaa jo tehdä vähän semmoista tiukkoa. Tiukkoa, että kohta joutuu. Että joutuuko tuota ja saatana kohta kahden kuukauden taakoja pitää. Ei vittu, tää on tuota porukka, tää tulee kaapassa. Uomu tuimma jo, niin koko saatana kylä yhtä aikaa kaapassa. Se on just näihin pyhien jälkeen, niin siellä on koko saatana valtakunta tulla yhdessä tokkurassa käymässä. Noo. Bruno kun ravistelilla tuolla, niin kuuluu aina kun pallit heilahtaa. Pallit ja mulukku heiluu sillä jalkapelissä, kuuluu semmonen ihme. Hei kaveri! Nyt. No otapa tuosta vaikka tuommonen tikku. Hei hei. Leija, kahvit sitä hurraa tän tulemaan. Ja tuo kello vähän, 10 tuo kello on. Kello. Hyvää päivää, se on Hitman täällä. Tukka takana elämä edessä. Saaksilla ja höylällä vetää sen, niin vittu pienahka ihan veresvihalla saatana. Tässä ne koneen hommata ja sitten vaan ei ihan nahkana pitte, mutta semmonen pikkusänki. Voipa sitä välillä olla kaljukki. Onhan tässä nyt toistakymmentä vuotta ollut se hyppyritukka. Hyppyritukka tuossa eessä, niin ollaan nyt välillä kaljujakki saatana. Varmaan nyt tuossa kysellävät joskus, että onko sulla syöpä. Kerran tuli baarissa ihan joku kysymys, että onko sulla syöpä? Mä sanoin, no mitenkä niin? Mä sanoin, että kun sulla on kaljupiä? Mä sanoin, jaa. Mä sanoin, tämmönen logiikka. Jaa, että tämmönen logiikka, että kun tukka on tämmönen logiikka, että kun ei ole hiuksia, niin on syöpä. Kyllä. Kyllä. Joo, siinä tuli nyt nesteitä. Snake oil ja iso pönikkä. Mikäs se tämä on? Mr. Good Vape. Pistachio man! Pistachio man! Mitähän makua se tämä oli? No en minä tiedä, se on pizzastio määrin. Sitten on likuan lakritsia ja mentolia. Tuo likuan lakritsi on ihan hyvää. Tuotahan mulla oli viimeksikin tuota likuan lakritsia, tuo on ihan hyvää. Ja tuo mentolikin mennä. Semmosia nestetä sä tänään.
Nyt vastataan kysymyksiin, onko Mersu toiminut hyvin, on vitun hyvin. Missä Mersu on, vitustako minä tiedän. Onko Bemari toiminut hyvin, on. Onko kaikki toiminut hyvin, no vittu on. Missä sinä asut, vitussa. Mitä kuuluu?